Kello on 6, lähtöön vajaa 2 tuntia ja täällä on ihmeellinen säätö menossa. Kaikki säätää jotakin, mutta mä lähden käymään kaupassa polkupyörällä. Mutta että sinne pääsee, niin pitää mennä hotellin läpi. Päät meni kauppaan, mutta mä sillä oikeastaan muuta tarvitsin kuin vähän vettä, niin jos sitäkään, juota vaan jotakin. Ajattelin lähteä katsomaan, että pääsikö täältä jostakin rantaan. Ainakin tähän joen rantaan pääsen, mutta se pitäisi olla kovin pitkä matka tonne Itämeren rantaan. Vois katsoa. Vähän on pyörätelineitäkin. Löyti eroteltu jalkakäytö ja pyörätie, jossa on hienot symbolit. Ne on melkein yhtä isot kuin Tampereella. Ja yhtä hyvin tää erottelu tuntuu toimivan täällä kanssani. Tämähän näyttää kans hienolta. Justiinsa. No niin, mikäpä siinä. Tähänhän ne on sama laittaa. Ja alamme lähestyä merta. That's the Baltic Sea ahead. Aika kesäfiilis. Aika lämmintä on näillä kamppeilla varsinkin. Voihan sitä tämmöstäkin laattaa tehdä, mutta teepä sillä tavalla, että tässä on kaikki aina samassa tasossa ja hauraappa sitten varsinkin kunnolla. Eikä sitä ikinä saa niin tasasta tai en mä tiedä, ehkä se on mahdollista saada, mutta nytkin vaikka tää ei varmaan hirveän vanha on, niin kyllä se jo epätasaisuutta piisaa. Voisi tosiaan olla aika paljon selkeä pitää erottelu, täällä porukka haahuilee välillä ihan miten sattuu. Mutta kai tää nyt silti ihan kivaa on. No mitä täällä olisi? Ainakin mielenkiintoista asfalttia. On täällä vaan lämmin. Kohta pitäisi lähteä tuonne päin. Tässä on joku muulakiviä. Siellä oltiin yötä ja pitäisi varmaan lähteä lähtöpaikalle. Lähtö on semmonen 14 minuuttia matkaa ja aikaa. Aikaahan voi mitata minuuteissa ja metreissä ja matkaa vaikka missä. No niin, matkalla lähtöpaikalle, joka ei ole hirveän kaukana. Se on tuo kirkko tuossa. Ja lähtöön aikaa nyt 13 minuuttia ja täällä on jotain ihmeellisiä keltaliivejä. Niin, Suomessa itsenäisyyden alkuvaiheessa jääkärijoukot olivat jalkaväkijoukkoja, jotka oli varustettu marssia nopeampaa liikkumista varten polkupyörä. Mä kuulostaa hyvältä. 1936 mallisissa kauluslaatoissa jalkaväen tavallisilla sotamiehillä oli vihreä kauluslaatta valkoisin reunoin, mutta jääkärijoukkojen polkupyöräjoukkoyksiköissä oli vihreä kauluslaatta keltaisin reunoin. Onko tämä nyt sitten moderni inkarnaatio aiheesta? Ehkä. Kohta, mitäs meillä on matkaa? Matkaa. Mulla menee matka ja aika koko ajan sekaan, se on mitään hyvää merkki. 8 minuuttia lähtee. Liepajahan on tosiaan myös ratikkakaupunki. Niin kuin joku arveli, niin täältä ei varmaan koskaan ratikkaa purettu pois. No, toisaalta ei ole Oulustakaan. Turustapa on. Niin on. Ja Oulussa sellaista ei koskaan ole ollutkaan. Se on ollut paha purkaa. Mitä sanoit? No. Jännittää. Ei sano videoita.
Siellä on kiireisimmät ja jonossa tuolla eessä. Mä en tiedä, onko niillä niinku joku hirveä kiire. 3, 2, 1. Hyvää matkaa! Hirveä kiire heti kaikille. Pitääkö sitä lähteä menemään? Täällä sitä mennään ehkä kärkipaikalle ja hyvä seurata perässä. Täällä mennään noin 30 ja vauhtia ja Riikaa olisi tätä reittiä pitkin 209 kilsaa, mutta ei me tajata tätä reittiä pitkin mennä. Lupaari painaa narisee siellä karkuun. Arvaatteko mikä tie? No vanha tie. Ai. Äkkiä kuvata. Ja täältä löytyi ensimmäinen polku. Vanha tiehän on toki mennyt tästä. Kello on 20.46 ja vajaa tunti startista. Onko se nyt 47-48 minuuttia ajettu ja matkaa tosiaan takana startista noin semmonen 21 kilsaa. 15 kilsaa tuli ensin ajettua pööltyä siellä liepajaa vähän ympäri. Tämähän meinaa sitä, että kun on 21 kilsaa takana, niin se 1% ruskasta ajettu suunnilleen. Enää 99 jäljellä. Mikäpä tässä? Sitä liikenne tästä vielä vähän se rauhoittus. A9-tien piennar. No, ihan kohteliaita autoilijoitahan täällä ainakin vielä ollut, mutta katsotaan. Pitkästä aikaa vähän seuraa, kun tämä pari tässä tuli viimein ohi. Aika pitkään ne tuolla takana luikuili. Näinpä sinä ollut. Pari sanaa saa vaihtaa. Sinnehän jatkavat. Kello on nyt 22.09 ja matkaa takana semmonen 55 kilsaa. Täältä löytyi taas vanha tie. Tässä on 20 nopeusrajoitus. Onko se nyt 300 metrin päästä vai 300 metrin matkalla? Siinä niin. Ihan hyvä vähän möykkynen asfaltti. Ja nättejä puita tuossa. Ehkä näkyy vähän se. Kello on 22.55 ja matkaa takana noin 77 kilsaa. No niin. Kello on 0. Matkaa takana 115,7. Siitä pois 15 kilsan kruisailut. Ne aika lailla satainen siihen 4 tuntiin. Ja just pistiin tossa äsken yhden lyhyen huoltoasematauon ja täytyi vesipullot. Vettiin naamaan yhden croissantin ja kokeili jos laskis satulaa vähän se. Hurjia tämmöset jutut kun kesken ajon vaihdetaan satulaa. Satulan korkeutta, mutta ainakin tää nyt vähän tuntuu paremmalta. Mä en tiedä, oliko se oikeesti vähän liian korkealla. Se on ehkä ollut vähän hakemista vielä, kun vaihto tuossa muutama kuukausi sitten ne lyhyemmät kammet tähän, niin sulla piti tietenkin vastaavasti nostaa satulaa. No, kokeillaan. Tuossa ainakin niinku äsken kun vähän huoltoasemalla kävelin, niin oikein jalkapohjaa sattui niin, ettei en oo pysty kävelemään. Onko se hyvä, jos ensimmäisessä taas jälkeen jo tuntuu tältä? No, katsotaan. Sehän on muuten lauantai nyt. Ja Riikaa on semmonen, mitähän sinne olisi, 115. Riippuu reitistä tietenkin, mutta siis opasteiden mukaan 115. Ja sitten taas valot päälle. Ja siis olihan ne valot totta kai äskenkin päällä, mutta nyt on vaan pitkät. Nyt löytyy mukavaa gravelia. Ja mä en ainakaan vielä kovin paha ole. Vähän on pyykkilautaa ja vähän on tämmöstä isompaakin tavaraa, mutta
Vinkaat tätä ajia. Ei tätä nyt välttämättä silti haluaa saada 2000 kilsaa silti. Saavumme Anneniekiin. Nämä heput tuli taas ohi tästä. Otetaan niistä vielä päästä kuvaa, niin tuosta noin ja päästään nämä tyypit sitten menee. Iso etu tuosta, kun ajaa parina, että saa ajaa peesissä. Ees tsemppiä. Täällä on vähän sumusta nyt. Silta yli jonkin. Veikkaan vesistöä. Ja mitäs ne? Kello on nyt 2.55 ja matkaa Liepojoesta takana 174. Riikaa ei ole enää ihan hirveä matka. 40. Lähdetään olla Riian lähiössä ja 200 kilsaa polettuna Liepojasta. Kello on muutaman minuutin yli 4. Ja täältä pitäisi löytää joku mielenkiintoinen polku. Täältä löytyi hieno polku. On tästä kuljettu. Onko tästä ratsastettukin vai miksi tää on näin möykkyinen? Tää on melkein tie, kun tää on näin leviä. Noniin, sieltä pääsin läpi just niinku pitikin. Oli aika pehmeä välillä. Oikein kunnon semmoista lentohiekkaa. Ja just pääsin vielä ajamaan. Onneksi otsa. Sitten päästään ylittämään tommonen vähän niinku motaari. Tämmöstä hienoa siltaa pitkin. Tänne. Onko? Tänne kyllä. Sitten päästiin Täkäläiselle baanalle. Tämmönen Riiasta Jurmala olisi siis tuolla takana. Jos mä katson kartasta oikein, niin sitten vaan yhtäkkiä tuolla vaan loppuu sitten teollisuusalueen katuverkolla. Mutta haetanneko tuo? Kalastusta ne ei oo viittynyt tänne pisteen. Ollaan Riian keskustassa ja kello on vähän vajaa 5 ja täältä löytyy vettä. Just sieltä mistä pitikin. Nyt on mittarissa, mitä sitä olisi? Reilu 200. Mikäs se mukavampaa kuin ajaa tämmöstä? No ei tää oo virallisesti motaari, mutta 110 rajoitus. 2-3 kaistaa ja eritasoliittymät. Ei tässä nyt tähän aikaan ole mitenkään mahdottomasti liikennettä, mutta tää ei oo moottoritie. Sitten täällä on täysin laillista pyöräillä. Se, että niin kuinka mukavaa se on, niin siitä voi tietenkin olla montaa mieltä. Tie A2. Ainakin täällä on välillä melko leviät pientareet. Vanha tie. Mitäköhän paikka. Provisoin karttaa oikein. Tämä on vanha ratapohja. Täällä voisi olla jotain kivaa siltakerhoa. Noniin, tässä teille siltakerhoa. Aika komia. Tämmönen ja tämmönen. Tällaista kerhoa. Vanha ratapohja. En ehkä ihan suorin tie, mutta tietenkin riippuu mihin on menossa. Mutta ainakin tällä hetkellä menee Liettuaan päin. Taitaa se olla ihan totta, että latvialaiset soraatiet, ihan niinku yleisesti tiet, niinku tämä on aika möykkyisiä.
Tätä on nyt sitten höykyitellä sen seuraavat 10-15 kilsa. Ehkä tää silti on parempi vaihtoehto, kun se päätyy. Se pääsee hengestään, täällä pääsee vaan perkeestään. Nyt löytyi niinku ensimmäinen kivasolaatio. Tää ei vaan oo kovin pitkä. Nämä on tämmösiä päiväysraahoja, auringossa sulanneita, tämmöisiä että tämä oli kyllä hyvä reittivalinta. Hyvää asfalttia, tosi vähän liikennettä tässä ja vielä aika hyvää myötätuulikin. Ja kaikki hyvä loppuu aikanaan. Käännetään oikealle. Musta vähän tuntuu, että tästä voisi päästä Viroon. Eikö tää nyt tästäkin näytä semmoiselta tieltä, mitä pääsee valtakunnan rajan yli. No en tie pienenee ja tuossa oli umpikujan merkki. Eikö se ole ihan hyvä merkki? Räästä rantosopuja vähän mukaillen. Tässä oli äsken kyltti, että tää on Latvian toisekin paras soraatio. Voin allekirjoittaa. Katsotaan nyt. No niin, katsotaan. Tuonne me ei mennä. Ja mennään tänne. Eiköhän tästä valtakunnan rajan yli pääse. On muuten aika nättiä. Ei ollut kylttiä, mutta on tämä nyt sitten se Latvian paras soraatio. Olisiko ne näin lähekkään toisiaan? No laskettaisiko nää samaksi? Mitä luulet? Koko ajan paranee. Ollaan jo lähellä rajaa. Onko siitä? Näin. Näin. Tervetuloa Viroon. Siinä oli valtakunnan raja. Tästä sitten on tällainen tasoristeys. Tasoristeys koko aito ratapihaa yli. Ette vaatu strongo. Umpikujan merkki. Eikö se ole aika hyvä merkki? Katsotaan. Yksikään umpikuja ei ole vielä ollut, ainakaan mulle umpikuja. Ehkä tämä ja viime on. No, ei tää nyt minusta ihan hirveä umpikujalta näytä. Ois päässyt vaikka Audilla. Tästä tulee Tartu maraton, Tartu rattamaraton. Eikä se muuten oo tänne. No ja saavumme viimeinkin kontrollille 1. Tarton vanha ylioppilastalo. Ja 484 näyttää mittaa. Tänne ilmeisesti.